Näin saavutat täyden kurinalaisuuden. Hei ja tervetuloa podcastiimme. Hei myös minulta. Minä olen Mika ja vastapäätäni istuu Anna. Me asumme Suomessa ja rakastamme kieliä. Aivan. Työskentelen kielikoulussa ja kuuntelen mielelläni tarinoita, varsinkin kun sinä kerrot ne, Mika. Tänään puhumme kurinalaisuudesta ja vitkuttelusta. Oi kyllä, aihe, joka mietityttää monia oppijoita. Mutta ensin kerron pienen, hyvin todellisen tarinan. Olen utelias. Viime lauantaina halusin hoitaa monta pientä tehtävää. Nousin aikaisin, keitin kahvia ja kirjoitin tehtävälistan. Todella järjestelmällistä. Niin minäkin ajattelin. Mutta kun näin listan, väsyin yhtäkkiä. Sohva näytti niin mukavalta. Oi, tiedän tunteen liiankin hyvin. Istuin hetkeksi, vain 5 minuutiksi, kuten sanoin itselleni. Sitten avasin puhelimen ja käynnistin lyhyen videon. Yhtäkkiä oli jo iltapäivä. Ai. Kyllä, lyhyet videot eivät vain loppuneet. Kuinka monta tuntia meni lopulta? Lähes 4. Listani pysyi koskemattomana. Kuulostaa hyvin tutulta. Minulle sattui jokin samanlainen juttu hiljattain. Kerro. Halusin vain siivota työpöydän, mutta sitten avasin artikkelin kasvien hoidosta. Yhdestä artikkelista tuli 10 ja yhtäkkiä oli ilta. Aivomme etsivät kai nopeita palkintoja. Juuri niin. Sohva tai puhelin antaa ne heti. Kaikille kuulijoille, tunnetteko tällaisia päiviä? Kirjoitakaa meille tarinanne. Mutta ei hätää, emme aio tänään moittia. Ei, haluamme ymmärtää, miksi niin tapahtuu. Ja haluamme näyttää, että kurinalaisuutta voi harjoitella. Myös pienin lempein askelin. Se kuulostaa hyvältä. Ennen kuin menemme syvemmälle, tiivistän tarinasi lyhyesti. Mielellään. Sinulla oli vapaa päivä, paljon pieniä tehtäviä ja paljon motivaatiota. Sitten näit listan, tunsit olosi kuormittuneeksi ja päädyit sohvalle. Juuri niin. 4 tuntia myöhemmin päivä oli melkein ohi. Kasvini joutuivat yhä odottamaan. Tämä tapahtuu monille ihmisille. Siksi puhumme siitä tänään. Odotan innolla vinkkejä, joita keräämme. Minä myös. Ehkä ne auttavat kuulijoitamme ja myös meitä. Pysykää siis mukana. Seuraavaksi puhumme kurinalaisuuden myyteistä. Ennen kuin siirrymme siihen, haluan sanoa vielä jotain. En tuntenut heti huonoa oloa, kun makasin sohvalla. Vasta illalla tuli ikävä tunne menetetystä ajasta. Tunnistatko tämän? Kyllä, aivan. Kun päivä päättyy, miettii miksi ei saanut mitään aikaan, ja silti toistaa kaavan usein. Yritin huijata itseäni. Jätin kerran puhelimen toiseen huoneeseen. Sitten otin valitettavasti tabletin. Se on niin inhimillistä. Aivot etsivät keinoja saada dopamiinia nopeasti. Videot, herkut ja sovellukset antavat sitä heti. Juuri niin. Sellaisina päivinä aloitan hyvin pienestä tehtävästä. Esimerkiksi pesen vain 1 kupin. Sen jälkeen siivoaminen tuntuu heti helpommalta. Se muistuttaa minua oppijoistani. Monet haluavat puhua heti sujuvasti ja pelkäävät virheitä. Sanon silloin, opetelkaa ensin 5 uutta sanaa ja käyttäkää niitä. Tämän pienen askeleen jälkeen he tuntevat olonsa rohkeammaksi. Kyllä. Ensimmäinen askel tuo vauhtia. Selitämme pian, miksi aivot rakastavat pieniä tavoitteita. Ja annamme vinkkejä, miten sellaisia tavoitteita löytyy. Mutta ensin haemme pienen kulauksen vettä. Nähdään pian, kuulijat. Kurinalaisuuden myytit. Tervetuloa takaisin, olemme juoneet vettä ja valmiit myytteihin. Aivan. Monet ihmiset luulevat, että kurinalaisuus on pysyvä lahja.
ikään kuin se olisi lahja, joka joko on tai ei ole. Mutta se ei pidä paikkaansa. Kurinalaisuus on harjoiteltava taito. Vertaan sitä mielelläni lihakseen. Lihas vahvistuu, kun sitä käyttää säännöllisesti. Juuri niin. Jos ei harjoittele, jää heikoksi, vaikka into näkyy. Toinen myytti sanoo, kurinalaisuus tekee elämästä kovaa ja ilotonta. Oi kyllä, moni näkee kurinalaisuuden jatkuvana itsekurina. Silti kurinalaisuus voi tuoda vapautta. Miten niin? Kun opiskelen aamulla selkeästi, minulla on myöhemmin aikaa ystäville. Hyvä suunnittelu antaa vapaa-aikaa. Se kuulostaa paradoksilta, mutta on totta. Aivan. Kolmas myytti sanoo, jotkut ihmiset ovat vain laiskoja. Oi, tuo sana sattuu. Laiska kuulostaa hyvin negatiiviselta. Silti aivot toimivat vain normaalisti. Ne etsivät nopeaa palkintoa, lyhyttä iloa, pientä energiankulutusta. Mobiilipelit, makeat herkut ja sarjat tarjoavat juuri sitä. Kukaan ei halua olla laiska. Seuraamme vain avoimia ärsykkeitä. Neljäs myytti. Suuret tavoitteet motivoivat paremmin kuin pienet. Uskoin siihen pitkään. Kirjoitin valtavia suunnitelmia. Ja sitten, Tunsin oloni ylivoimaiseksi enkä aloittanut koskaan. tämä tapahtuu monille oppijoille. He haluavat puhua heti sujuvasti. Tavoite kuulostaa hienolta, mutta se on epämääräinen ja valtava. Silloin aivot pysähtyvät, koska ne eivät näe alkua. Pienet askeleet vaikuttavat arkisilta, mutta ne ovat mahdollisia. Ja mahdollisuus synnyttää todellista motivaatiota. Toinen myytti väittää. Tahdonvoima on ääretön. Valitettavasti ei. Tahdonvoima on rajallinen kuin akku. Kun olen tehnyt monta päätöstä, akku tyhjenee. Silloin tarvitaan järjestelmiä, ei vain voimaa. Esimerkiksi vakiotavat tai selkeät ajat. Aivan. Näin säästyy energiaa tärkeisiin hetkiin. Mielenkiintoista on, miten mainonta käyttää tätä kohtaa. Totta. Mainos näyttää nopean ilon vain yhden klikkauksen päässä. Aivomme haluavat tarttua heti, ei odotusta. Se tekee pitkäaikaisten tavoitteiden valinnasta vaikeaa. Rakkaat kuulijat, tunnistatteko itsenne näistä myyteistä? Kirjoittakaa meille, mihin uskoitte aikaisemmin. Minä uskoin erityisesti lahjatarinaan. Minä myös. Koulussa luulin, että matikkageenit syntyvät valmiina. Myöhemmin huomasin, että harjoittelu oli ratkaisevaa. Kielissä on sama. Lahjakkuus auttaa, mutta harjoitus voittaa. Yksi myytti, jonka kuulen usein, vain kova työ lasketaan. Silti tauot ovat tärkeitä. Ilman taukoa palaa loppuun. Kurinalaisuus tarkoittaa myös tietoista palautumista. Kyllä, suunniteltu kävely voi ladata akun. Lempitaukoni on lyhyt kahvi parvekkeella. Minä pidän hiljaisesta musiikista ja venyttelystä. Mielenkiintoista. Jokaisella on omat minipalkintonsa. Pääasia, että ne ovat terveellisiä ja lyhyitä. Muuten lipsahdamme taas tuntikausien videoihin. Juuri niin, pieni ajastin auttaa rajaamaan tauon. Asetan usein 5 minuuttia. Sitten jatkan. Yksi myytti vielä. Kurinalaisuus tarkoittaa, ettei saa epäonnistua. Oi, se on vaarallista. Epäonnistuminen kuuluu mukaan. Perfektionisti pysähtyy ensimmäisen virheen jälkeen. Parempi on nähdä virheet oppimatkana. Oppijani nauravat omille ääntämysvirheilleen. Se auttaa, Huumori vapauttaa jännityksen ja motivoi jatkamaan. siis kurinalaisuus ei ole kylmä vankila, vaan joustavaa harjoittelua. Ja harjoittelu saa olla hauskaa. Olen täysin samaa mieltä. Kootaan myytit lyhyesti. Mielellään. Myytti 1. Kurinalaisuus on lahja. Tosiasia, se on harjoiteltava. Myytti 2. Kurinalaisuus tekee onnettomaksi.
Tosiasia, se antaa vapautta. Myytti 3, jotkut ovat laiskoja. Tosiasia, kaikki aivot etsivät nopeaa palkintoa. Myytti 4, suuret tavoitteet auttavat enemmän. Tosiasia, pienet askeleet toimivat paremmin. Myytti 5, tahdon voima on loputon, tosiasia, se on rajallinen. Myytti 6, virheitä ei sallita, tosiasia, virheet ovat normaaleja. Kiitos selkeästä yhteenvedosta. Ole hyvä. Toivon, että se helpottaa kuulijoitamme. Se helpottaa minua ainakin. Minua myös. Seuraavassa osassa puhumme, miksi suuret tavoitteet tuntuvat raskailta. Pysykää mukana, tästä tulee mielenkiintoista. Suuret tavoitteet, suuri paine. Tervetuloa 3. lukuun. Nyt kysymme, miksi valtavat tavoitteet tuntuvat usein musertavilta. Tämä on tärkeä kohta. Monet oppijat sanovat minulle. Haluan puhua täydellistä suomea. Täydellinen kuulostaa hyvältä, mutta se on hyvin epämääräinen. Alkua ei näy. Aivan, aivomme rakastavat selkeyttä. Ilman selkeää askelta päässä syntyy sumua. Muistan vanhan kuntoilutavoitteeni. Kirjoitin. Juoksen maratonin 6 kuukaudessa. Vau, se on iso. Miltä sinusta tuntui, kun kirjoitit sen? Rehellisesti sanottuna tunsin itseni vahvaksi ja ylpeäksi. Mutta seuraavana aamuna pelotti. En tiennyt mitä tehdä. Ensimmäinen treeni oli varmaan valtava mielessäsi. Kyllä. Näin heti 42 kilometriä edessäni. Jäin siis sohvalle. Tämä näyttää ongelman. Suuri unelma motivoi hetken ja sitten lamauttaa. Onko sinulla samanlaista kokemusta kielistä? On. 18-vuotiaana halusin oppia japania sujuvasti. Ostin paksun oppikirjan. Luin 10 sivua. En ymmärtänyt mitään. Tunsin itseni tyhmäksi ja luovutin. Mitä olisit voinut tehdä paremmin? Ehkä minun olisi pitänyt opetella ensin tavuja. Pienet, helpot askeleet. Kuulijamme tuntevat tämän varmasti, ihminen sanoo. Huomenna muutan koko elämäni. Ja aamulla elämä tuntuu hyvin raskaalta. Miksi aivomme reagoivat niin vahvasti kokoon? Kyse on turvallisuudesta. Suuri vuori voi tarkoittaa vaaraa. Aivot säästävät energiaa. Ne siis lähettävät varoituksia. Se tuntuu laiskuudelta, mutta on itse suojaa. Aivan. Lisäksi puuttuu rakenne. Ilman suunnitelmaa arvioi ajan ja vaivan väärin. Luulin, että maratonharjoittelu vie päivittäin 2 tuntia. Totuus oli ihan toista. Joskus riittää alussa 30 minuuttia hölkkää. Näkee sen vasta suunnitelmalla. Pidän myös sosiaalisesta mediasta esimerkkinä. Siellä ihmiset näyttävät lopputuloksen, eivät matkaa. Niin. Näemme valmiin kirjan, emme 100 hiljaista kirjoitusiltaa. Se lisää painetta. Vertailemme alkua heidän maaliinsa. Silti jokainen ammattilainen alkoi joskus pienestä. Kerron ystävilleni nyt avoimesti, kuinka kaosmainen ensimmäinen juoksuni oli. Se rohkaisee. Se näyttää prosessin olevan normaali. Toinen kohta on ajan tuntu. Suuret tavoitteet tuntuvat loputtomilta. Matkalla ei tunnu onnistumista. Oikein. Ilman nopeaa onnistumista motivaatio laskee. Kielissä lyhyt keskustelu voi jo olla mini-onnistuminen. Kyllä. Eräs oppija iloitsi valtavasti, kun tilasi korvapuustin kahvilassa oikein. Tällaiset hetket antavat energiaa. Suuri tavoite palkitsee usein vasta myöhään. Siksi moni luovuttaa ennenaikaisesti. Ehdotetaan kuulijoille pientä kokeilua. Mielellään, mitä ajattelit? Ottakaa suurin tavoitteenne ja kirjoittakaa vain ensimmäinen minitoiminto. Esimerkiksi avaa kielisovellus ja opiskele 2 minuuttia. Tai
Pue lenkkarit ja kävele 5 minuuttia. Kun olette tehneet sen, merkitkää se onnistumiseksi. Tunne pieni voitto. Aivot tallentavat voiton ja yhdistävät sen tavoitteeseen. Näin syntyy positiivinen kehä, ei pelkokehä. Haluan jakaa vielä ajatuksen. Suurten tavoitteiden tulee inspiroida, ei halvaannuttaa. Kauniisti sanottu. Unelma on tähti taivaalla, askeleet ovat tikkaat. Jos tuijotat vain tähteä, et rakenna tikapuita. Ja jos tuijotat vain tikapuita, unohdat joskus tähden. Tarvitsemme siis molemmat, näyn ja rakenteen. Juuri niin. Ilman rakennetta näky jää fantasiaksi. Ilman näkyä rakenne tuntuu tyhjältä. Kuulostaa tasapainolta. Aivan. Haluaisin antaa tämän kuulijoille kotitehtäväksi. Kirjoittakaa tähtenne paperin yläreunaan ja alle 3 miniporrasta. Testatkaa viikko. Odotamme innolla raporttejanne. Ennen seuraavaa lukua vedä nopean yhteenvedon. Ole hyvä, aloita. Suuret tavoitteet tuntuvat raskailta, koska ne ovat epämääräisiä, palkitsevat myöhään ja säästävät energiaa. Rakenne ja pienet askeleet poistavat paineen. Täydellistä, se antaa kuulijoille selkeyttä. Seuraavaksi näytämme, miten suuret tavoitteet pilkotaan konkreettisiksi teoiksi. Pysykää mukana, luvassa on käytännöllistä ja helppoa. Selkeät askeleet suurten unelmien sijaan. Tervetuloa takaisin. Nyt mennään käytäntöön. Aivan, näytämme miten suuri unelma jaetaan pieniin askeliin. Otetaan esimerkiksi Japanin tapauksesi. Mielellään. Vanha tavoitteeni oli puhua sujuvasti vuodessa. Se kuulostaa vaikuttavalta, mutta epämääräiseltä. Niin. Tänään pilkkoisin sen selkeiksi teoiksi. Toimi 1. Ensin opettelen hiragana-aakkoset, 10 merkkiä päivässä. Hyvä. Tavoite on mitattava ja nopeasti saavutettava. Toinen toimi. Kuuntelen joka aamu 5 minuuttia. Sekin on konkreettinen. 4 viikon jälkeen minulla olisi 20 kuuntelukertaa. Pienet onnistumiset kerääntyvät ja motivoivat lisää. Juuri niin. Jokainen valmis tehtävä lähettää onnistumisviestin aivoille. Opin samoin kun harjoittelin ohjelmointia. Kerro vain. Kirjoitin ennen. Haluan tehdä sovelluksen, mutta en tiennyt mistä aloitan. Mitä muutit? Asetin mikrotavoitteita. Esim. Tänään teen 1 painikkeen ja testaan sen. Selkeä, valmis askel. Päivän lopussa minulla oli jotain konkreettista. Huomenna seuraa uusi pieni palikka. Näin sovellus syntyi pala palalta. Kuulijat voivat ottaa tästä mallia. Ottakaa suuri tavoite ja tehkää jos niin kysymys. Jos on maanantai, opin 5 sanaa. Tai jos käynnistän kahvinkeittimen, teen 10 kyykkyä. Triggeri on jo olemassa, se auttaa. Ei miettimistä, vain tekemistä. Käytän bussia oppimispaikkana. Kun istun, avaan sanastosovelluksen. Fiksua. Odotus muuttuu hyödyksi. Toinen vinkki on 2 minuutin sääntö. Miten se toimii? Jos tehtävä vie alle 2 minuuttia, tee se heti. Se estää pinojen syntymisen. Kyllä, pää pysyy vapaana. Sovellan sitä tiskien kanssa. 1 lautanen, huuhdon heti. Hienoa, keittiö pysyy siistinä. Vinkit kuulostavat helpoilta, mutta ovat voimakkaita. Salaisuus on toistossa. Jokainen askel treenaa kurinalaisuuslihasta. Kaunis kuva. Kiitos. Kirjoita askeleet ylös. Paperinen suunnitelma muistuttaa miksi. Ripustan sen jääkaappiin. Näet sen monta kertaa päivässä. Piirrän tähtiä tehtyjen viereen. Palkinto silmille. Se antaa pienen onnenpotkun Voit käyttää tarroja. tai väripisteitä kalenterissa. Mitä näkyvämpi edistys, sitä suurempi motivaatio. Luulen, että annoimme monta esimerkkiä.
Tiivistetäänkö idea? Kyllä. Suuret tavoitteet tarvitsevat pieniä, selkeitä tekoja. Jokaisella on triggeri, lyhyt kesto ja nopea palkinto. Täydellistä. Näin unelma toteutuu pala palalta. Seuraavaksi 3 minuutin tekniikka. Pysykää mukana ja testatkaa jo tänään mini-askel. Odotamme kokemuksianne. Saanko vielä esimerkin? Toki, Halusin ennen lukea tunnin iltaisin. Pitkän päivän jälkeen olin kuitenkin väsynyt. ymmärrettävää. Päätin lukea vain 2 sivua. Usein jäin kirjaan ja luin 20. Aloitus on vaikein osa. Kun kirja on auki, se etenee lähes itse. Sopii täydellisesti 3 minuutin tekniikkaan. Siitä puhumme pian lisää. Ensin pieni huomio. Valitse realistiset olot miniaskelille. Jos aamut ovat kiireisiä, tee iltarituaali. Sovita askel arkeesi. Näin jaksat jatkaa. Kirjaa myös esteet. Jos puhelin häiritsee, vie se toiseen huoneeseen. Houkutus pienenee. Voisimme jatkaa tuntikausia, vai mitä? Kyllä, mutta seuraava tekniikka odottaa. Suljetaan tämä osa tähän. Yhteenveto. Pilko tavoite. Liitä miniaskel laukaisimeen. Pidä kesto lyhyenä ja juhli edistystä. Täydellisesti tiivistetty. Valmiina seuraavaan kierrokseen. Ehdottomasti. Nähdään pian. Juhlikaa pieniä voittoja ääneen. Tanssi olohuoneessa kelpaa. Nyt oikea tauko. Nähdään pian. Odotamme jo menestystarinoitanne. 3 minuutin tekniikka. Tässä olemme taas. Nyt puhumme kuuluisasta 3 minuutin tekniikasta. Kyllä. Rakastan tätä menetelmää, koska se on niin yksinkertainen. Lyhyesti. Lupaa tehdä tehtävää vain 3 minuuttia. Juuri niin. 3 minuuttia kuulostaa harmittomalta. Aivot sanovat melkein aina kyllä, Miksi se toimii niin hyvin? koska aloitus on suurin este. Kun aloitat, pallo pyörii. Käytän tekniikkaa sähköposteja kirjoittaessa. Kerro. Sanon. Avaa ohjelma, kirjoita 3 minuuttia, sitten saa lopettaa. Ja lopetatko 3 minuutin jälkeen? Melkein koskaan. Yleensä kirjoitan koko viestin valmiiksi. Se näyttää liikkeen voiman. Kun lähdemme liikkeelle, jatkamme. Minulla on esimerkki kodista. Oi, mielenkiintoista. En pidä kylpyhuoneen siivouksesta, laitan siis ajastimen. Vain 3 minuuttia, pesen peilin. Kun kello soi, olen jo vauhdissa. Ja jatkatko sitten? Kyllä. Usein jään 10 minuutiksi. Sen jälkeen kaikki kiiltää. Teen saman kieliopin kanssa. Kerro meille. Avaan tehtävälehden. Sanon, vain 3 minuuttia, sitten stop. Usein teen koko tehtävän. Tekniikka vähentää painetta. 3 minuuttia tuntuu mitättömältä, Aivot eivät näe vaaraa eikä suurta energiakysymystä. mutta menetelmällä on säännöt. Sääntö 1. Aloita todella pienestä, ei piilokohteita. Sääntö 2. Laita ajastin. Muuten unohdat ajan. Sääntö 3. 3 minuutin jälkeen saa rehellisesti lopettaa. Tämä on tärkeää. Muuten aivot tuntevat olonsa petetyksi. Niin? Haluamme luottaa itseemme. Lopetin eilen oikeasti 3 minuutin joogan jälkeen. Ja Tunsin ylpeyttä. Tänään halusin tehdä lisää. tuo ylpeyden tunne on todellinen palkinto. Tehdään roolileikki. Hyvä idea. Mikä tilanne? Opiskelijan pitäisi oppia sanastoa, mutta hän on väsynyt. Ok. Sinä olet opiskelija. Istun sohvalla, puhelin kädessä. Sanon. Minulla ei ole voimia. Vastaan valmentajana, vain 3 minuuttia, avaa sovellus. Ajattelen. 3 minuuttia. Sen jaksan. Ajastin käyntiin.
Kyllä, painan start. Alan toistaa sanaa. Ding, 3 minuuttia ohi. Opin 5 sanaa. Tunnen pienen onnistumisen. Haluatko lopettaa vai jatkaa? Jään vielä muutaman minuutin. Tämä on nyt kivaa. Näin se usein oikeasti menee. Rakkaat kuulijat, kokeilkaa tätä tänään. Valitkaa tehtävä, jota välttelette. Laittakaa 3 minuutin ajastin. Aloittakaa ilman odotuksia. Jos pysähdytte, se on ok. Jos jatkatte, vielä parempi. Suosittelen pientä rituaalia jälkeenpäin. Esimerkiksi, Juokaa lasivettä ja hengittäkää syvään. Se merkitsee lopun. hyvä vinkki. Näin aivot huomaavat onnistumisen. Moni kysyy, miksi ei 5 minuuttia? 3 on maagisen lyhyt. Alle 5 kuulostaa pikkujutulta. Ja 3 mahtuu melkein joka kalenteriin. Toki voi vaihdella. Tärkeintä on keveyden tunne. Vertaan sitä oven avaimeen. Toiminnan ovi on raollaan. 3 minuuttia työntää sen auki. Kaunis kuva. Kiitos. Tekniikkaa voi myös pinota. Selitä. Ensin 3 minuuttia lukemista, sitten 3 venyttelyä, sitten 3 siivousta. Näin paranee 3 kohdassa 9 minuutissa. Juuri niin. Pienet paketit, suuri vaikutus. Käytän tätä aamulla. 3 minuuttia pedille, 3 meditointia, 3 aamiaista laittaa. 9 minuuttia ja päivä alkaa järjestyksessä. Se nostaa mielialaa paljon. Näin vältetään myös syyllisyys. Miten niin? Jos ajattelee, täytyy opiskella tunti. 20 minuuttia tuntuu syyllisyydeltä. Totta. 3 minuutilla jokainen lisäsekunti on bonus. 0 syyllisyyttä, vain plussaa. Kokeneemmille on 1 kikka. Olen utelias. Laittakaa ajastin vasta, kun olette aloittaneet. Se siirtää fokuksen. Ajattelee vähemmän, aloittaa nopeammin. Mutta varo, älä huijaa ja laske ennen aloitusta. Juuri niin. Rehellisyys on perusta. Haluan jakaa vielä yhden tarinan. Ole hyvä. Eräs oppilas ei pitänyt ääntämisharjoituksista. Sanoin 3 minuuttia kielitreeniä, valmis. Ja sitten? Hän nauroi paljon hassuille sanoille. Lopulta harjoitelimme 10 minuuttia. Nauru auttoi poistamaan jännityksen. Kyllä. Huumori plus lyhyt aika oli täydellinen. Mitä virheitä pitäisi välttää? Ensimmäinen. Tehdä tehtävä salaa isommaksi. Toinen. Unohtaa ajastin ja silti selata loputtomasti. 3. Rangaista itseä, jos lopettaa 3 minuutin kohdalla. Tosi tärkeetä. Hyväksyntä suojaa motivaatiota. Kokoan vaiheet lyhyesti. Ole hyvä. 1. Valitse lykätty tehtävä. 2. Laita 3 minuutin ajastin. 3. Aloita heti. 4. Lopeta kellon soidessa tai jatka. 5. Juhli onnistumista aina. Lyhyt, selkeä, tehtävissä, täydellistä. Olen utelias kuulijoiden kokemuksiin. Lähettäkää meille viesti. Ehkä luemme palautteita myöhemmässä jaksossa. Se olisi mahtavaa. Seuraavassa luvussa puhumme, miten häiritä häiriöitä aktiivisesti. Pysykää siis mukana ja testatkaa 3 minuutin tekniikka jo tänään. Häiriöitä huijaamassa. Tervetuloa takaisin pienten askelten ystävät. Nyt puhumme häiriöistä, hiljaisista vastustajistamme. Aivan. Puhelin, ponnahdus, jääkaapin kolahdus, kaikki huutaa. Tule tänne. Tavoite on tehdä nuo huudot hiljaisemmiksi. Kerron kohtauksen eilisillalta. Ole hyvä. Halusin kirjoittaa lyhyen raportin. Läppäri auki, kahvi valmis. Puhelin vieressä. Ei hyvä idea. Niin. Se värisi 3 kertaa 2 minuutissa. Avasi viestit ja fokus katosi. Miten reagoit? Laitoin puhelimen näyttö alaspäin kaapille 2 metrin päähän.
Pieni este, mutta tehokas. Himo katosi heti. Kirjoitin raportin 20 minuutissa. Se näyttää. Yksi lisäaskel pysäyttää autopilotin. Kyllä. Aivot rakastavat helppoa polkua. Teemme polusta vaikean ja työ voittaa. Käytän tekniikkaa nimeltä 1 minuutti parkkiin. Selitä se. Kun selaan puhelinta, laitan 1 minuutin kellon. Soidessa kysyn, haluanko jatkaa. Usein vastaus on ei. Kyllä, yllättävän usein. Tauko katkaisee imuvedon. Tunnen myös tyhjän työpöydän kikan. Totta, kaikki turha tavara pois. Jäljelle jää vain se, mitä oikeasti tarvitsen. Vähemmän ärsykkeitä, vähemmän ajatushyppyjä. Kuulijat, katsokaa oppimispaikkanne nyt. Onko siellä häiriöitä? Jos on, laitakaa ne laatikkoon, kansi kiinni. Ja laatikko toiseen huoneeseen. Vielä parempi. Toinen vinkki, tee valmistelut etukäteen. Miten tarkalleen? Avaan tarvittavat tiedostot jo ennen toimistoon menoa. Siten voin aloittaa heti. Se säästää klikkauksia ja estää harhailun nettiin. Aivan. Kutsun sitä tehtävän punaiseksi matoksi. Kaunis kuva. Tehtävä tuntee itsensä arvostetuksi ja astuu sisään. Nauru auttaa, eikö? Ehdottomasti. Huumori keventää kurinalaisuutta. Puhutaan myös äänimerkki-ilmoituksista. Oi kyllä. Pingit ovat kuin pieniä ilotulituksia päässä. Vaimennan puhelimen, kun opiskelen. Minä myös. Hätäpuhelut saa silti läpi, se onnistuu asetuksissa. Hyvä tietää. Turvallisuus ensin. Ystävä käyttää puhelimessa mustavalkotilaa. Kiinnostavaa. Ei kirkkaita kuvakkeita, vähemmän vetoa. Juuri niin. Hän sanoo, että Instagram tuntuu yhtäkkiä tylsältä. Kuulostaa testauksen arvoiselta. Testaa ihmeessä. Tulet hämmästymään. Iso aihe ovat myös naposteltavat. Totta. Jääkaappi houkuttelee. Pidän vesikannun pöydällä. Kun tekee mieli kävellä, juon ensin hörpyn. Usein impulssi katoaa siihen. Kyllä. Jano oli naamioitunut näläksi. Voisimme tehdä pienen listan. Hyvä idea. 4 nopeaa estettä häiriöille. 1. Puhelin pois käden ulottuvilta. 2. Työpiste siistiksi. 3. Avaa tiedostot tai kirjat etukäteen. 4. Ajastin lyhyille selailutauoille. Näillä 4 vähennät jo paljon kaaosta. Tärkeää on pitää jokainen este helppona toteuttaa. Muuten niitä ei rakenneta. Juuri niin. Ei monimutkaisia sovelluksia, vain tilaratkaisuja. Haluan puhua kuulokkeista. Oi, mielenkiintoinen aihe. Käytän joskus korvatulppia ja hiljaista instrumentaalimusiikkia. Se blokkaa taustaäänet. Pysy tunnelissa. Kyllä, mutta kaikki eivät pidä musiikista. Silloin mieluummin hiljaisuus. Käytän sadetta muistuttavaa ääntä. Se on taustaa, ei häiritse. Kuulijat, testatkaa mikä auttaa teitä. Ja vaihtakaa, jos kyllästytte. Kysymys. Mitä tehdä, kun ihmiset häiritsevät? Hyvä kysymys. Teen pienen kyltin. Opiskelen. Puhu myöhemmin. Toimiiko se? Useimmiten kyllä. Selkeä viesti suojaa fokusta ja ystävyyttä. Käytän kuulokkeita signaalina. Ei musiikkia, mutta merkki hiljaisuudesta. Fiksua sekin. Selitetään lyhyesti psykologinen tausta. Mielellään. Aivot rakastavat uusia ärsykkeitä. Jokainen ping tuo dopamiinia. Kun katse kääntyy pois, dopamiini laskee, etsitään uusi kikki. Esteet nostavat hinnan. Aivot sanovat liikaa vaivaa. Silloin ne pysyvät päätehtävässä. Tämä ei ole rangaistus, vaan älykäs rakenne. Rakennamme talon, jossa keskittyminen on helppoa. Kauniisti sanottu. Kiitos. Haluan ehdottaa minikoetta. Anna tulla.
Jättäkää huomenna puhelin työhönne laatikkoon. Tarkistakaa se vain tunnin välein 3 minuutissa. Yksinkertaista, mutta tehokasta. Kirjoittakaa ylös, kuinka paljon saitte tehtyä. Vertailkaa tavalliseen päivään. Ero yllättää teidät. Ennustan vähintään 30% enemmän työtä. Odotamme lukuja innolla. Sana vielä palkkiosta. Mielellään. Keskittyneen jakson jälkeen antakaa itsellenne jotain mukavaa tietoisesti. Esimerkiksi 5 minuuttia raitista ilmaa. Näin aivot yhdistävät keskittymisen hyvään tunteeseen. Täydellistä. Kootaan vielä. Kyllä. Häiriöt ovat normaaleja, mutta pienet esteet pysäyttävät autopilotin. Etäisyys, siisteys, ajastin, selkeät merkit ja äänikontrolli auttavat. Kuulostaa ehjältä. Seuraavassa luvussa puhumme perfektionismista. Se on jännittävää. Rakentakaa tänään este suurimmalle häiriöllenne. Uskomme teihin. Perfektionismi jarruna. Tervetuloa takaisin. Nyt tulee aihe, joka on pitkään jarruttanut minua. Perfektionismi. Oi kyllä, monet oppijat tuntevat lauseen. Kaikki tai ei mitään. Aivan. Joko täydellistä tai ei aloiteta ollenkaan. Se kuulostaa loogiselta, mutta tuntuu raskaalta. Minulla oli tämä ongelma kitaraa harjoitellessa. Jos sointu ei heti soinut puhtaasti, lopetin. Tiedän saman kirjoittamisesta. Tyhjä ruutu huusi, tee se täydellisesti. Miksi pää reagoi niin kovaa? Perfektionismi suojelee egoa. Jos emme aloita, virheitä ei näy. Silloin minäkuva pysyy ehjänä. Ovelaa, mutta vaarallista. Niin? Pysyy turvassa, mutta myös paikoillaan. Kerron lyhyen tarinan. Ole hyvä. Ystävä halusi säveltää podcast-introa. Hän etsi 3 viikkoa täydellistä soundia. Lopulta hän ei äänittänyt mitään. Voi ei. Annoin hänelle haasteen. Äänitä tänään raaka versio 10 minuutissa. Onnistuiko? Kyllä, ja versio oli ihan hyvä. Sen jälkeen lukko aukesi. Se näyttää. Liike voittaa miettimisen. Juuri niin. Perfektionismi on usein vain pelkoa kauniissa vaatteissa. Sanon oppijoilleni, mieluummin lause virheellä kuin hiljaisuus. Virheet ovat osa oppimatkaa kuin jalanjäljet hiekassa. Kaunis kuva. Näet reitin vain jälkien kautta. Mitä tekniikoita käytät perfektionismia vastaan? Ensimmäinen. Aktivoi luonnostilaa. Kutsun sitä sotkuiseksi paperiksi. Selitä se. Sallin itseni aloittaa tehtävän tahallaan sotkuisesti. Esimerkiksi kirjoitan ilman pisteitä. Myöhemmin siivoan. Näin erotat luovuuden ja korjauksen. Aivan. Sisäinen kriitikko hiljenee hetkeksi. Minulla on 3 virheen sääntö. Kiinnostavaa. Miten se kuuluu? Sallin vähintään 3 näkyvää virhettä per harjoitus. Vasta sitten saan korjata. Se kuulostaa vapauttavalta. Se pakottaa aloittamaan. Ei starttia, ei virheitä, ei lupaa. Teen samaa puheessa. Suunnittelen painottavani 3 sanaa väärin. Paine laskee. Huumori auttaa myös. Nauran käänteisille sävelille. Nauru purkaa jännityksen. Perfektionismi vihaa huumoria. Toinen vinkki on aikalaatikot. Totta. Tehtävä saa kiinteän ajan, vaikka 25 minuuttia. Sen jälkeen stop, oli täydellistä tai ei. Fokus pysyy olennaisessa. Teen usein 2 kierrosta. Kierros 1 karkea, kierros 2 hionta. Niin vaiheet pysyvät selkeinä. Voi myös tutkia esikuvia. Miten niin? Monissa suurissa teoksissa oli virheitä ekassa versiossa. Kirjailijat poistavat lukuja, muusikot vaihtavat sanoja. Sen näkee luonnoksista. Se rauhoittaa. Kyllä.
Täydellisyys on usein monen pienen korjauksen tulos, ei yksi neronleimaus. Rakkaat kuulijat, ajatelkaa projektianne. Missä perfektionismi estää teitä? Kirjoitakaa lista ensimmäisistä sallituista virheistä. Esim. Väärä ääntämys, kirjoitusvirhe, vinosiveltimen veto. Aloittakaa ja tehkää nuo virheet ylpeästi. Kutsun sitä virheylpeydeksi. Kaunis sana. Kiitos. Perfektionismilla on myös hyvä puoli. Niin. Se haluaa taata laadun. Otetaan sen mukaan myöhemmin, ei alussa. Aivan. Ensin taiteilija, sitten kriitikko. Pidän tästä roolijaosta. Minä myös. Se rauhoittaa prosessia. Ehdotetaanko minirituaalia? Mielellään. Ennen starttia sanotte ääneen. Ensimmäinen versio. Saa olla raakaa. Sitten painatte start. Ja ajan jälkeen sanotte, nyt saa hioa. Kaunis rytmi. Tiivistän vinkkimme lyhyesti. Ole hyvä. 1. Salli karkea luonnos. 2. Aseta aikalaatikot. 3. Suunnittele näkyviä virheitä. 4. Erota luominen ja korjaus. 5. Käytä huumoria suojana. Täydellisen epätäydellisesti koottu. Kiitos. Seuraavassa luvussa puhumme lempeästä sosiaalisesta paineesta. Siitä tulee kiinnostavaa. Nähdään pian ja harjoitelkaa virheylpeyttä. Lempeä sosiaalinen paine. Tässä olemme taas. Nyt puhumme sosiaalisesta paineesta lempeässä muodossa. Kyllä, ei kovaa kilpailua, vaan pienet sopimukset, jotka motivoivat. Kutsun tätä sopimustaikaksi. Hyvä sana. Esimerkki. Käyn keskiviikkoisin lenkillä, koska naapurini Liisa tulee mukaan. Ilman Liisaa peruisit useammin. Luultavasti kyllä. En halua, että hän odottaa. Se näyttää, kuinka vahvoja lupaukset ovat. Aivomme rakastavat johdonmukaisuutta muiden kanssa. Aivan. Näen sen myös kielikursseilla. Oppijat puhuvat enemmän, kun on pari harjoitus. Minulla on netissä kirjoitusryhmä. Tapaamme sunnuntaisin kello 10. Miten se toimii? Avaamme videon, sanomme hei. Sitten kirjoitamme hiljaa 25 minuuttia. Lopuksi kerromme sanamäärän. Kuulostaa hyvin motivoivalta. Kyllä. Yksin aloittaisin usein myöhemmin. Temppu on pienessä valvonnassa. Kukaan ei halua tuottaa pettymystä. Silti tunnelma on ystävällinen. Ei rangaistusta, vain kunnioitus. Oppilaat kysyvät usein, miten löydän kumppanin. Vaihtoehto 1. Kysy ystäviltä. Monet haluavat kehittyä, mutta eivät sano sitä ääneen. Vaihtoehto 2. Ole aktiivinen kurssilla. Kysy tunnin jälkeen, harjoitellaanko yhdessä. Vaihtoehto 3. Oppijafoorumit verkossa. Sieltä löytyy tandem-pareja. Tärkeää on sopia selkeät säännöt. Esimerkiksi kesto, kellonaika ja tavoite. Liisa ja minä sanomme, 30 minuuttia juoksua, vauhti ei väliä. Vertailu katoaa. Paine pehmenee. Voi myös lisätä minivedon. Mielenkiintoista. Kerro. Jos skipataan viikko, ostetaan toiselle kahvi. Särmikäs ja halpa. Niin. Ei pelkoa, vain pieni kannustin. Käytän julkisia ilmoituksia. Miten? Sanon ystäville. Julkaisen perjantaina blogipostauksen. En halua jäädä sanattomaksi. Tätä kutsutaan sitoumuskehikoksi, kun lupaat julkisesti, et karkaa helposti. Tavoitteen on silti oltava realistinen, muuten stressi kasvaa. Totta. Haluamme lempeää painetta, emme uupumusta. Annan oppilaille usein 3 päivän säännön. Mitä se sanoo? Enintään 3 päivää ilman harjoitusta. Päivänä 3 viesti kumppanille. Tänään 10 minuuttia.
Näin tauot pysyvät lyhyinä, motivaatio korkeana. Tehdään roolileikki. Sopii. Sinä olet oppija, minä ystävä, Ok. sanon. Anna, harjoitellaanko sanastoa tiistaisin kello 18? Kyllä, Mika. Kuinka kauan? Vain 20 minuuttia ja lyhyt tarkistus. Sopii. Jos joku puuttuu? Poissaolija lähettää hauskan kissakuvan pienenä rangaistuksena. Haha. Kuulostaa kevyeltä ja mukavalta. Olen mukana. Noin yksinkertainen sopimus riittää. Huumori laskee painetta, kissat pelastavat tunnelman. Rakkaat kuulijat, kokeilkaa tällaista sopimusta. Valitkaa joku, joka on yhtä motivoitunut. Tai hiukan motivoituneempi. Se nostaa teitä. Välttäkää silti hyvin negatiivisia ihmisiä. He vetävät alas. Hyvä huomio. Ympäristö muokkaa käytöstä. Voitte käyttää myös tekniikkaa, kuten yhteistä ajastinta sovelluksessa. Tai jaettua taulukkoa, johon kaikki merkitsevät edistyksen. Näkyvät numerot ovat kuin pieniä pokaaleja. Pokali joka päivälle, pian kaappi on täynnä. Se vahvistaa identiteettiä. Olemme ihmisiä, jotka jatkavat. Aivan. Identiteetti luo pysyvää kurinalaisuutta. Tiivistän vinkkimme lyhyesti. Ole hyvä. 1. Etsi kumppani. 2. Sovi selkeä aika ja kesto. Käkikoona. Käytä pieniä vetoja tai näkyviä listoja. 4. Pidä sävy ystävällisenä. 5. Palkitkaa yhdessä. Täydellistä. Seuraavaksi puhumme, miten pienet päätökset muokkaavat identiteettiä. Pysykää mukana ja sopikaa jo tänään mini-opintotreffit. Pienet päätökset, suuri minä. Tervetuloa takaisin. Nyt puhumme siitä, miten pienet teot muovaavat identiteettiämme. Kyllä, jokainen teko on kuin pieni leima minäkuvaamme. Juuri niin. Jos luen aamulla vain yhden sivun, ajattelen, olen lukija. Ja jos opin joka päivä 5 sanaa, ajattelen, olen kielenoppija. Mielenkiintoista on, ettei leima tarvitse suurta suoritusta. Oikein, toisto on tärkeämpää kuin koko. Kerron tarinan. Mielellään. 2 vuotta sitten halusin elää terveemmin ja aloin syödä joka ilta 1 porkkanan. Kuulostaa pieneltä, eikö? Mutta johdonmukaista. Kuukauden jälkeen ajattelin, olen ihminen, joka syö vihanneksia. Sitten salatti tuntui helpolta. Aivosi hakivat tekoja, jotka sopivat uuteen minään. Juuri niin. On sanonta. Tavat ovat äänestyksiä siitä, kuka haluamme olla. Pidän siitä. Näen oppilaissani, kun he kutsuvat itseään suomen puhujiksi, he puhuvat useammin virheistä huolimatta. Identiteetti ohjaa toimintaa, ja toiminta vahvistaa identiteettiä. Se on positiivinen kehä. Kehä kasvaa hitaasti, mutta varmasti. Moni kysyy, miten käynnistän tämän kehän? Yhdellä mikropäätöksellä. Esimerkiksi kirjoita tänä iltana 1 lause suomeksi. Tai laita heti herätys 3 minuutin opiskelulle. Kun teet sen päivittäin, aivot sanovat, olen johdonmukainen. Uutta minäkuvaa auttaa sanoa ääneen, olen oppija. Tai kirjoittaa se paperille ja kiinnittää seinään. Minulla on peilissä lappu, liikun joka päivä. Minulla on läppärissä tarra, kieli on kivaa. Jotkut kysyvät, onko se itse petosta? Ei, koska lausetta tukevat pienet todisteet. Jokainen todiste voi olla pieni, porkkana tai 1 sana. Sitä kutsutaan identiteettitodisteiksi. Mitä enemmän todisteita, sitä vahvempi uusi minäkuva. Ja sitä helpompi on kurinalaisuus. Silloin ei enää taistella. Toimitaan kuten henkilö, joka jo ollaan. Annan oppilailleni tehtäväksi, tee tänään identiteettiaskel. Mikä se voisi olla? Vaikka sano ääneen hyvää huomenta,
kollegalle, vaikka ääntämys ei ole täydellinen. Tai laita sanakortti yöpöydälle ja lue se ennen nukkumista. Tämä miniteko leimaa päivän. Käytän päivän oppimiseen. Tunnen usein epäilyä. Kysyn. Mitä kurinalainen ihminen tekisi nyt? Hyvä kysymys. Ja teetkö sen sitten? Usein kyllä, koska vastaus saa olla pieni. 1 punnerrus, 1 lause. Se synnyttää ylpeyden. Ylpeys ruokkii uutta toimintaa. Haluan ehdottaa kokeilua. Ole hyvä. Ota tyhjä lasi ja 10 pientä kiveä. Jokainen onnistuminen tuo kiven lasiin. Illalla näet edistymisesi. Visuaaliset todisteet ovat vahvoja. Lasi huutaa, katso, kuka olet. Kivet voi korvata kalenteriin tehdyillä viivoilla. Tai digitaalisilla ruksilla. Pääasia, että ne näkyvät. Joskus teko ei onnistu. Mitä silloin? Sano, tänään lepäsin, mutta identiteetini säilyy. Älä siis ruoski itseäsi, jatka vain. Aivan. 1 kivi puuttuu, mutta lasi ei ole tyhjä. Rakkaat kuulijat, miettikää toivottua identiteettiä. Kirjoittakaa lause, minä olen, ja jatkakaa. Tee sitten tänään 1 pikkutekosi, joka sopii lauseeseen. Toista huomenna. Kehä lähtee pyörimään. Tiivistän pääajatukset lyhyesti. Mielellään. Ykoes. Pienet päätökset leimaavat minäkuvan. Nuku kakagonos. Toisto vahvistaa leiman. Kooksimoma. Näkyvät todisteet tekevät identiteetin todeksi. Etnätsemiindä. Takaisku ei poista minäkuvaa. Viikukoaensa. Ylpeys minivoitoista vie eteenpäin. Lyhyt, selkeä, voimakas. Kiitos. Ole hyvä. Seuraavaksi lähestymme loppua ja kokoamme kaiken. Pysykää mukana ja täyttäkää lasinne tänään. Yhteinen päätös. No niin, Anna, mielestäni käsittelimme tänään paljon. Ehdottomasti. Pidän siitä, että kaikki pyörii pienten toteutettavien askelten ympärillä. Kyllä. Oli kyse 3 minuutin säännöstä, puhelinesteestä tai oppikumppanista, kaikki pysyy kevyenä. Ja silti vahvana, koska toistamme sen usein. Juuri niin. Tunnen, että olemme näistä kohdista hyvin samaa mieltä. Minä myös. Kokemuksemme osoittavat, ettei kuri ole pakkokamppailu. Ehkä yhteinen oivalluksemme on. Lempeys itseä kohtaan tuottaa eniten. Kauniisti sanottu. Mielestäni se on hyvä päätöslause. Tiivistänkö vielä kerran? Ehdottomasti. Kuulijamme pitävät selkeistä koonneista. Aloitimme sohvatarinalla, mursimme kurimyytit, annoimme pieniä tekniikoita ja näytimme, miten toisto luo lempeää kuria. Kiitos Mika. Erittäin selkeä yhteenveto. Mielelläni. Keskustelumme inspiroi minua aidosti. Minuakin. Se oli kevyt, avoin ja silti syvä. Rakkaat kuulijat, kiitos, että olitte mukana tänne asti. Kyllä, kiitos ajastanne ja uteliaisuudestanne. Toivomme, että otatte päivänne mukaan edes 1 pienen vinkin. Ehkä 3 minuutin ajastimen tai kivipurkin. Kokeilkaa ja kertokaa meille onnistumisistanne. Iloitsemme aina palautteesta ja tarinoista. Tältä erää sanomme hei hei. Hei hei myös minulta, pysykää motivoituneina ja lempeinä itsellenne. Kuullaan taas seuraavassa jaksossa. Nähdään pian ja ihanaa päivää teille kaikille.